Mä olen Laiho Aila Raumalta ja mä olen yrittäjänä tuossa Kotivakassa. Myy vaatteita ja sisustusta, pääasiassa Marimekko. Joo, tarvitsen töissä ihan koko ajan. Kyllä mä nyt näen jotain, mutta mun mielestä pitää nähdä selvästi ja ihan sillä tarkasti kaikkea, ettei mitään summittaisi. Joo, ei tarvitse portais hakkea niin kuin ollenkaan sitä. Voi ihan reippaasti kävellä ja tuntuu, että siinäkin se portaiden syvyydet ja ne tulee heti oikeanlaisena. Nyt on aika hämärää ollut niin kuin kaiken kaikkiaan, että senkin takia niin kuin tuntuu, että on tosi hyvät lasit. Et mun mielestä se on tärkeää, että kaikki on niin kuin ihan viivalles siinä, missä kuuluu, että ei ole semmoista pientä niin kuin hämäryyttä edes siinä, mitä lukee tai tekee tai näin. Lukemisessa sen niin kuin näin, että illallakin vaikka on vähän väsyneessä silmä, kun on tehty pitkiä viikkoja ja pitkää päivää, niin ei ole semmoista oloa, että tarvitsisi aukaista silmiä niin kuin enemmän. Että näkee kirkkaasti ja hyvin. Uudet lasit. Ja nyt jos mä vaihdan näihin, näin näkyy tosi selvästi, että ei ole niin kuin mitään. Ja mä vaihdan näihin, niin on niin kuin pikkasen semmoinen, ei nyt voi sanoa hämärä, mutta siinä ei ole kumminkaan ihan sitä viimeisen päällä sitä tarkkuutta. Ja semmoista selvänäköä ja semmoista nopeat näköä, mitä näissä mustissa. Voi sanoa, että parhaimmat lasit, mitä mulla on koskaan ollut.